Moikka kaikille! Tervetuloa tänne VooVoo TVn pariin. Nyt hypätään roolipelien maailmaan Bloxburgissa, nimittäin mä oon poliisina. Oh, vihdoinkin kylpyy. Tää on mun ensimmäinen työpäivä, vitsi mua jännittää. Mitenköhän tää tulee sujumaan? Mä tarviin ehkä jotain rohkaisevaa. Mitä mä voisin ottaa? Onkohan mulla mitään mun jääkaapissa? Mitä tää on? Oh, mä oon tulessa! Ai kauhea. No, toisaalta. Ehkä mä tämän voimin selviin niistä työtehtävistä. Mitä ne ikinä onkaan. Nyt mun täytyy ottaa auto alle. Mulla alkaa olla jo kiire. Hypätään autoa. Vitsi mä oon tulessa. Nyt äkkiä. Mä en saa myöhästyä. Tallinovi kiinni. Ja sit autoon. Ja menoks. Onneksi on tässä lähellä. Missäköhän se paikka oli? Tässä se on. Tossa se näkyy. Poliisi. Mä oon perillä. Mä parkkeeraan tähän. Onkohan tää oikea paikka? Tai siis, onhan tää nyt parkkipaikka. Hei, sieltä tulee joku. Parkkeerasiks mä sen väärin? Moi. Aja auto autoparkkihalliin. Okei. Okay. Eikä, mä mukasin heti. No, ei mahan mitään. Tuskin tää hirveen paha muka oli. Mennään sisään. Wow. En oo varmaan koskaan nähnyt mitään näin hienoa. Mikä määrä poliisiautoja. En mä nähnyt edes koulutuksessa näin paljon niitä. Tähän. Okei. Nyt mä kyllä seuraan. Mä en saa mokaa enää. Paitsi, että mitä tuolla on? Ehkä mä käyn vähän kattoo. Wow. Okei, täällä on ilmoittautuminen. Selvä. Mitä täältä tulee? Uutiset. Kokkiohjelmaa. Mitäs muuta? Mä käyn kattomassa. Wow. Kukakohan täällä on muuten pomo? Siin taisi tullakin. Mä jaan VJM. Okei. Selvä. Okei. Nyt selvisi, ketkä on mun pomot. Ja tässä välissä on pakko keskeyttää roolipeli sen verran, että mä kerron tästä näin, että tosiaan OP Poliisi 1 on tehnyt tämän sisätilat tämän poliisiaseman ja VJM Poliisi 1 on tehnyt nämä ulkotilat sitten tai ulkopinnat tähän näin. Aivan mielettömän hienoa työtä. Kiitos kun saan tehdä roolipeliä tässä rakennuksessa ja on myös hyvää seuraakin. Mennään takas peliin. Okei, mä suunnistan nyt mun toimistolle. Olikohan se täällä? Se on täällä. Meen töihin mun officeen. Sano mun pomo. Sama. Okei, tää se on. Wow. Kattokaa tätä. Mun työpiste. Tää on eka kerta, kun mä avaan mun koneen. Phantom Forces. Pakko kokeilla. Mitenkä mä pärjään tässä? Vähän tää on jännä. Nyt kun mulla ei vielä ole työtehtäviä, toivottavasti pomo ei huomaa tätä. Ei se näe tätä. Siistii. Tuo tulee joku tyyppi. Tuo kulman takana. Tuolla on joku. Kattokaa, tossa. Pomo! Ei sitten pelailla sillä koneella. Ei täällä mitään. Oko, ei tietenkään. Miten mä nyt näin? Mikäs juttu tää on? Tää vaikuttaa vaaralliselta. Joku ukko on laitellut pommia. Tulkaa kattoo! Kato mikä täällä on. Meillä on hätätilanne. Täällä on joku ukko laitellut pommia. Oho! Pommi on räjähtämässä. Missä toi tapahtui? En mä tiedä. Jep. Tässä se lukee, mut ei oo tietoa.
Tästä tulee vaikea tehtävä. Voit lukea tosta. Pysy tässä vielä. Okei. Voi voi, mitenköhän tästä tulee käymään? Okei. Okei. Tuu. Vaikuttaa vakavalta. Ei vitsi, nyt sitä mennään. Tää on mun ensimmäinen työkeikka. Missä pomo? Siellä. Nyt mennään. Mikä auto? Tämä? Ei. Pienempi. Mikä näistä pitää ottaa? Tätä ei kerrottu koulutuksessa. Mä otan tän. Nyt mennään äkkiä. Sen wanted level on varmaan 300. Tuommoinen pommiukko. Mennään kämpingille. Selvä. Sinne me lähdettiin pillit vinkuen. Äkkiä. Mä yritin ajaa niin kovaa kuin pystyin. Ollaan ihan just perillä. Jää vähän aikaa. Camping. Mä tiedän sen paikan. Tosi kiva ilma. Jep. Miks pomo miettii tätä ilmaa? Meillä on pommiukko, mikä pitää saada kiinni. Se meni tossa. Täällä jossain. Joo. Tässä se on. Nyt me ollaan perillä. Kiitti, Hanski. Pakko kiittää tässä siellä donaattiin mulle. Onks täällä ketään? Poliisi täällä. Missä se on se ukko? Tai se pommi? Missä se pommimies on? En tiiä. Se pommi on tässä. Mitä? Ei voi olla totta. Siinä. Voi ei. Se oli löytynyt. Katkaisee punaisen sähköjohdon. Mitä? Oh no. Okei. Kaikki hyvin. Joo. Kai. Ei kai se pommimies räjähtänyt. Ei. Sen pommin mukana. Tää pommi oli vasta räjähtämässä. Aivan. Okei. Miten mä en tota ajatellut? Toisaalta on mun ensimmäinen keikka. Vien tän tonne. Okei. Mitä mä voin tehdä? Mä tutkin paikkoja. Jos se pommiukko vaikka onkin täällä. Sehän voi olla jossain tässä lähellä. Älä! Pysy kaukana! Minkä takia? Miksi? Miksi sen tutkis? Samaan aikaan mun pomo laittaa sitä pommia siellä maahan. Ehkä mä menen tähän autoon odottamaan. Se on varmaan viisainta. Onkohan tilanne jo ohi? Pomo ei näy missään. Ja sitten menoks. Okei. Poliisi tuu. Mikä poliisi? Eihän tää nyt...
Ei tää oo mikään poliisi. Tää on... Oi ei, mitä mä menin sanomaan? Pomo siis. Mitä mä nyt sanoin? Nonni! Mun pitää keksiä jotain järkevää sanottavaa. No, ei aina voi onnistua. Keikka ohi. Joo, hyvä eka johtolanka on löydetty. Jes, mä sain sanottu sen. Mut toisaalta, eihän sitä ukkoa on löytynyt. Sitä ukkoa ei oo kyllä löytynyt. Missäköhän se muuten on? Se on jossain täällä Bloksburgissa. Se on vapaalla jalalla. Ei onnistuttu löytää sitä. No, ilmeisesti me ollaan menossa nyt asemalle. Puhu radioon, me ollaan ajamassa takaisin. Joo, me ollaan menossa takaisin. Mun tuli oikein hiki tossa matkassa. Mut en mä sitä voi sanoa kenellekään. Mä yritän ottaa ihan coolisti tän keikan. Tää oli vasta mun ensimmäinen. Nyt vaan takas toimistoon ja sillä siisti. Onkohan tänne tullut uusia työtehtäviä? Kato taas. Meen kahville. Okei. Mitäs täällä on? Täällä on sellit. Mistä täällä on vangit? Eihän täällä ole yhtään vankia. Nää on tyhjiä. Ei ole. Aha. Meen kahville. Niin se pommimies. Se täytyy kyllä löytää. Siitä me saadaan vanki. Pidä asema kunnossa. Jep. Ai mä? Niin. Aha. Okei. Mene vaan ylös. Okei. Hetkinen, tosta saa valot. Mitäs täällä on? 9 millin pistol. Mitä? Täällä on ampumarata. Tuu kysy, jos tarvit apua. Teen sen. Mitä täällä on? Täällä on ampumarata. Mä käyn kattomassa tätä. Nyt kun ei mitään tapahdu. Cool. Okei. Mitäs tää? Täällä on valot ja kaikki. Wow. Okei, ehkä mun täytyy mennä töihin. Eihän pomot saa nähdä, että mä en tee mitään. Mä menen takas mun toimistoon. Voi ei, mä oon ihan hikinen. Onks täällä suihkutilaa? Voi ei, mulla ei edes mitään deodoranttia. Missä? Ei täällä oo. Voi ei, mä haisen. Hei, miksi mä sen sanoin? Lol. Toin sulle jäätelön. Voi mua hölmöä. Kiitti. Eikä. Mä menen äkkiä mun huoneeseen. Ei kukaan tota muista. Toivottavasti kohta. Onneksi tää jäätelö viilentää. Vetäydyn tänne omaan huoneeseen. En mä voi enää liikkua täältä minnekään. Mä avaan koneen. Katsotaan, olisiko täällä jotain. Ehkä sit pommimiehestä. Jos täällä on lisää juttua. Katsotaan. Katsotaan tossa. Tässä se on. Tää on se uutinen. Nyt mä otan kupin kahvia. Ja ehkä tää homma ratkee. Pomo. Saati ilmoitus. Niinkö? Koskien mitä? Ehkä mun täytyykin olla valmiina tehtävää. Mitä se koskee? Koskeekohan sitä pommimiestä? Mä oon melko varma. Joku tyyppi ajaa kovaa kaupungissa. Aha.
Nyt meidän täytyy äkkiä lähteä. En mä kerkeä miettiä edes sitä suihkua. Nyt on kiire. Mikä auto me otetaan? Mä otan oman. Pomo ottaa oman. Mä otan oman. Nyt lähetään. Mä laitan sirenit päälle. Toivottavasti me onnistutaan tässä tehtävässä. Se voi olla vaaraksi koko Bloksburgille se tyyppi. Ja se pommimies myöskin. Niin, kuinka homma tästä jatkuu? Selvii tietenkin seuraavassa jaksossa. Me nähdään seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Ei muuta kuin moikkaa.